padui. Mimi frendi lämpes joo jep jep. Arse ylös ulos edu nyt hep hep. Ota leedi, säästä neuvos. Sun täytyy muistaa, et on olo neuvos. Harvat harmaat hiukset sulle tuottanut. Miksi ollut vaihees kypää puotta mut? Ei etene, ei tuu valmiiks. Tyrkin sala rauhoittavi sulla siski. Ja tasa nyt okkuras, ilmavoimis pätkin ku mokkula. Mut hommat vaan jotenkin lutviutui, kun oli vaan padui. Sitä on nautintoaltis, jääkö nillitykset sikseen? Löysät pois niinku ei löysä ois itse. Sentään jotkut pahoista tavoista saanut jäädä täällä. Istuttu helottavas päkä päällä. Ja onks tästä kans vika kerta likaselta lautaselta? Ei sopinut mulle. Ota iisimmin kuin moni muu. Ja usko, että on mun mamaltani omistuma. Tietenkin silloin tällöin kapteeni. Pamahda pikkusen kun maalaisapteekkiin. Kiitokset kaikille, kun ei vaan muista muit. Ollut vähän niinku padui. Mä jumahdin yks kesä huikalle. Koko kesäloma, se pituinen se. Palu arkeen, saiku jatkeeks. Kudut tunnist monokuvio arseen. Massi finito, masteri tukoskiin. Ja Stokan kortin omistaavat tukarit. Mut turha rimpuun, kun saiset housut. Eki piuhalle pikaset nousut. Epätoivosen arkapoikanen. Etene aina vaan suippaduippaten. Mut jotenkin kaikesta suoriutui, kun oli vaan et padui.